Kiitos, Aku. Kuulkaas, pojat. En oikein ymmärrä, miten sivistymätön urilointi vaatisi minkäänlaisia kykyjä tai lahjakkuutta. Miettikää, varmaan tekin olette joskus haaveillut jostain. Mitä minä sanoin? Mulla oli unelma kerran. Olen vihainen ja hurja, ja virkistys on kurja. Ei tappelussa minua voi voittaa. Vaikka pelottava on, piskaa kaikki vermaton. On konsertissa unelmoinut soittaa. Hän unelmoi, hyvän tahtoiseksi luoja minun loi. Joskus miekkakärjet katkon sekä oven karvit ratkon. Mielessäni aina unelmoi. Mulla on ulkosilmä kyllä, ja täällä iso syylä. Siis ei oo kovin nätti tämä pakkaus. Liika varmaitakin on, haukan nokka koruton.